No niin, se olisi taas perinteisen jääkiekon MM-kisa ennakon aika. 12. päivä 5. alkavat kisat. Ja nyt sitten tässä aika tuudessakin paketissa niin käyn läpi Suomen otteluohjelman. Ja sitten noi lohkot, että miten nyt sitten ketäkin missäkin, tai miten noi lohkot sitten tossa sitten menee. Ja ne poimitaan ne, ja mielenkiintoiset kisat on kyllä kaiken kaikkiaan tulossa. Ja tässä tosiaan sitten myöskin vähän käydään noita sääntöjä läpi. Eli minkälaisilla säännöillä pelataan ja miten muodostuu puoliväliraparit ja näytetään toi Seemoren tiimi, ketkä siellä tekee kisoja. Ja sitten tietysti veikataan perinteisesti, että miten kisoissa käy. Tervetuloa kyytiin. No sitten katsotaan Suomen MM-joukkue näihin kotikisoihin. Eli maalivahteina Christian Helianko, Emil Larmi ja Jussi Olkinuora. Helianko voitti Suomen mestaruuden Tapparassa, niin kuin näkyy. Puolustajat on sitten Niklas Freeman, Miika Koivisto, Mikko Lehtonen, Nikolas Matinpalo, Olli Määttä, Ohtamaa, Ville Pokka ja Mikael Seppälä. Ja hyökkäyskalusta sitten Marko Anttila, Joel Armia, Hannes Björninen, Teemu Hartikainen, Kaapo Kakko, Kasperi Kapanen, Juho Lammikko, Sakari Manninen, Valtteri Merelä, Ahti Oksanen, Harri Pesonen, Mikko Rantanen, Jere Sallinen ja Antti Suomela. Ja sitten kun katsotaan vielä, että ketä tuosta putosi tuosta MM-joukkueesta, niin sieltä putosi muun muassa Valtteri Kemiläinen ja Petteri Lindbom, Juuso Riikola. Sitten sieltä putosi myöskin Tommi Tikkaa, Patrick Puistolaa, Iiro Pakarista, Juha-Matti Aaltosta, Arttu Ruotsalaista, Markus Granlundia, Toni Rajalaa ja Patrick Lainetta. Eli kyllä siellä on aikamoinen kato, kyllä siellä on aikamoinen, aika vaikea on ollut tuo joukkueen valinta tänä vuonna, kun kalustaso on ollut niin kova Suomella. Ja tosiaan toi nimilista, mikä tuossa tuli lueteltua Suomen joukkueen osalta, niin on kyllä pakko sanoa, että nyt on Suomella kyllä nimilistaltaan yksi kaikkien aikojen kovimmista joukkueista. Siis siellä on nyt noita NHL-pelaajia vaikka kuinka paljon. Patrick Lainetta ja näitä tosin sieltä nyt puuttuu, mutta kuitenkin se Suomen joukkue on kova, nimekäs. No, moni tässä kohtaa sanoo, että muistetapa mitä kävi vuonna 2019, kun Ruotsilla oli 21 NHL-lukkoa ja Ruotsi putosi puolivälierävaiheessa ulos kisoista. Se on totta. Kuka olisi 2019 uskonut, että sillä nimi, tai sillä rosterilla, mikä Suomi oli niissä kisoissa, että voitetaan maailmanmestaruus. Et eihän se nimilista nyt aina kerro siitä, että joukkue välttämättä menestyy. Mutta toi joukkue nyt on kyllä semmonen nimilistaltaan, että kyllä niin kuin Suomi on se, jota haastetaan todellakin, että toi nimilista on kovin. Ja kun sitten kun katsoo näitä muita joukkueita, mitä tuolla oli, Tsekkiä, Ruotsia, Kanadaa, niin ei. Niiden nimilista ei nyt ole lähelläkään sitten noin kova, että Sveitsi on se kovin, tai niin kuin sitten vielä niin kuin nimilistataan ehkä se kovempi joukkue. Sveitsiinkin palaan tuossa vielä tuossa, kun innakoin sitten tulosta, mutta kyllähän toi Suomen joukkue, niin onhan se nyt hurja. Siis ei Suomella noin nimekästä joukkuetta ollut moneen vuoteen kisoissa. Olympiakultakin 2022 olympiakisoissa voitettiin joukkueella, missä ei ollut kovin paljon noita kovia NHL-pelaajia. Mutta nyt on taas niin kun kisojen status noussut, että kyllä niin kun Suomella nimilistaltaan on nyt yksi kisojen kovimpia ja yksi kaikkien aikojen kovimpia joukkueita pitkään aikaan.
Odotusarvot siitäkin suhteessa, niin itselläni on kyllä aika kovat näihin kisoihin. Joo. Eli katsotaanpas nyt sitten vielä nämä lohkot tässä läpi ihan, niin kuin että ketä joukkueita sieltä pelaa. Eli toi A-lohko, niin siellä on Suomen lisäksi sitten Itävalta, Tanska, Ranska, Saksa, Unkari, Ruotsi ja Yhdysvallat. Ei mitenkään vaikea tai tämmöinen niin kuin mahdoton lohko. Aika tuommoinen simppeli. Käyn kohta läpi sitten, että miten tuosta lohkosta tulee käymään. Sitten tämä Latvian lohko. Niin siellä on sitten Kanada, Tsekki, Kazakstan, Latvia, Norja, Slovakia, Slovenia ja Sveitsi. Siinäkin on aika selkeä toi nyt, että miten toi homma sitten tulee menemään ja miten tuosta sitten jatkoon mennään, niin omasta mielestäni tämä on aika selkeä, mutta tämmöiset on lohkot tämän vuoden kisoissa. No sitten katsotaan vielä vähän tätä, että miten tässä turnauksessa nyt sitten pelataan. Eli molemmista lohkoista neljä parasta jatkaa puoliväli-eriin ja kunkin alkulohkon ensimmäiseksi sijoittunut pelaa toisen lohkon neljänneksi sijoittunutta vastaan, kun taas toiseksi sijoittunut pelaa toisen lohkon kolmanneksi sijoittunutta vastaan. Eli esimerkiksi A-lohkon ykkönen kohtaa B-lohkon nelosen ja sitten B-lohkon ykkönen kohtaa A-lohkon nelosen. Mutta sitten täällä on aika mielenkiintoinen tämä, että mikäli isäntämaat Suomi ja Latvia olisivat kohtaamassa toisensa puolivälierissä, niin systeemi muuttuu sitten niin, että puolivälierät pelataan lohkeen sisäisesti. Eli silloin A-lohkon ykkönen kohtaa A-lohkon nelosen ja B-lohkon ykkönen kohtaa B-lohkon nelosen. Eli isäntämaat eivät voi kohdata toisiaan sitten puolivälierissä. Ja mikäli sitten Suomi etenee jatkoon, niin ottelu pelataan Tampereella kello 20.20. Välierissä parhaiten sijoittunut joukkue niin pelaa sitten välierän alimmaksi sijoittunutta joukkuetta vastaan ja välierien kakkossijalle sijoittunut pelaa välierien kolmannelle sijalle sijoittunutta vastaan. Ja jos turnauksen isäntämaa pelaa välierissä, se pelaa aiemmaksi ajastetun pelin ja muuten aiemmaksi ajastetun pelin pelaa sitten edellä mainitun kriteerin mukaisesti välierien parhaiten sijoittunut joukkue. Ja kaksi viimeiseksi sijoittunutta joukkuetta karsiutuu sarjatasoa alemmaksi jääkiekon MM-kisan ykkösdivisioonan A-lohkoon. Ja vielä sitten lisää tästä, eli nämä on sitten tärkeitä, eli kolme pistettä varsinaisella peliajalla, yksi piste varsinaisen peliajan tasapeliin päättyneestä ottelusta ja yksi lisäpiste joukkueelle, joka voittaa sitten joko jatkoajalla tai voittomaali kilpailun jälkeen ottelun. Ja jos ottelu on tasan varsinaisen peliajan päätyttyä, niin pidetään 3 minuutin tauko ja pelataan 5 minuutin jatkoaika. Ja maalin tehnyt joukkue voittaa ottelun. Ja sen jälkeen sitten, jos on 5 minuutin jälkeen tasa, niin sitten siirrytään voittomaalikilpailuun. Ja alkusarjan aikana joukkueella on jatkoilla jäädä 3 kenttäpelaajaa ja maalivahti, eli 3 vastaan 3. Sitten kun mennään noihin pudotuspeliotteluihin, niin jatkoaika on 10 minuuttia ja joukkueella on edelleen 3 kenttäpelaajaa ja maalivahti. Ja sitten jatkoerän jälkeen niin ottelu on edelleen tasan, niin siirrytään voittomaalikilpailuun. Sitten jatkoerä ja jatkoerät loppuottelussa. Eli loppuottelussa pelataan 20 minuutin jatkoeriä niin kauan, että toinen joukkue tekee voittomaalin ja jatkoeriä edetään aina sitten 15 minuutin erätauko ja jäänajo. Ja tämä on aika raaka. Jatkoerässä pelataan, tai on 3 kenttäpelaajaa ja maalivahti, eli 3 vastaan 3 jatkoeriä pelataan sitten niin pitkään, kunnes se ratkaisu sieltä tulee. Ja sitten tämä voittomaalikilpailu. Eli voittomaalikilpailu aloitetaan 5 pelaajalla kummastakin joukkueesta, vuorotellen ammutaan. Ja jos ottelu on 5 pelaajaparin jälkeen tasan, niin sitten edetään kerrasta poikkiperiaatteella pari kerrallaan. Ja sama pelaaja voi ampua jokaisen laukauksen kerrasta poikkilaukauksissa, vaan ratkaiseva maali kirjataan ottelun lopputulokseen. Ja voittomaalikilpailun aloittaja päätetään sitten kolikon heitolla.
Ja maalivahdit muodostavat saman kenttäpäädyn maalia kuin jatkoajalla. Kumpikin joukkue voi vaihtaa maalivahtia. Ja sitten, jos ollaan arkosarjan jälkeen tasapisteissä, niin joukkueiden sijoitus määräytyy sitten keskinäisen ottelun perusteella. Ja 3-pistejärjestelmää saa pelin päättämistä tasapeliin, niin sitten seuraava tasapelimenettely sovelletaan. Eli jos 3 tai useammalla joukkueella on sama pistemäärä, niin paremmuusjärjestys määritellään näistä joukkueista muodostetun ryhmän mukaan. Mutta nämä on sitten vähän tämmöisiä juttuja, mutta eikä suosituin on tämä, että muodostetaan ryhmä, jossa ovat mukana vain tasapisteessä olevat joukkueet ja lasketaan yhteen ryhmän joukkueiden välissä ottelussa saadut pisteet ja paremmuus määräytyy pistemäärän mukaan, mutta tästä näette sitten nämä muut, miten tämä homma sitten menee. Mutta tämmöisillä säännöillä mennään nämä kisat. Joo, eli katsotaanpas nyt sitten ne jääkiekon MM-kisojen tämä otteluohjelma. Suomen ottelut näkyy tässä ensin. Eli Suomi aloittaa 12. päivä toukokuuta ottelulla Yhdysvaltoja vastaan. Sitten 13. päivä toukokuuta vastassa on Saksa. Ja 15. päivä toukokuuta pelataan sitten ottelu, klassikko-ottelu Suomi-Ruotsi. Tässä on Suomella heti alkuun 3 kovaa joukkuetta. Ja oikeastaan ne 3 joukkuetta, joita vastaan Suomi nyt sitten taistelee tuossa lohkosijoituksista. Ja Suomi-Ruotsi-ottelu saattaa olla jopa sitten ottelu, missä ratkaistaan jopa lohkovoittoa. Sitten 17. toukokuuta Suomi pelaa Ranskaa vastaan. 19. päivä toukokuuta Suomi pääsee tekemään maalintekoharjoituksia, kun vastaan tulee Unkari. Sitten 20. päivä toukokuuta Suomi pelaa Itävaltaa vastaan. Ja tiistaina sitten 23. päivä Suomi päättää arkosarjan Tanskaa-ottelua. Ja sitten katsotaan toi otteluohjelma, ja täältä poimitaan sitten näitä muutamia mielenkiintoisia pelejä kyseiselle päivälle. Perjantai, MM-kisojen avauspäivä, niin siellä on Slovakia-Tsekki on aika mielenkiintoinen heti tässä alussa, naapurimaat kohtaa. Voisiko Slovakiasta olla Tsekin yllättäjäksi, niin on mielenkiintoista nähdä. Ruotsi-Saksa. Ja Latvia-Kanada. Täällä on mielenkiintoisia. 2021, kun Latvia-Kanada kohtasi MM-kisojen avausottelussa, niin silloin Latvia voitti Kanadan. Ja oli aika mielenkiintoista nähdä toi, että minkälainen startti tänä vuonna tulee. Lauantaina 13. toukokuuta on sitten 6 ottelun päivä. Ja päiväsessiossa ei ole minkäänlaista mielenkiintoa, mutta Slovakia-Latvia. Mielenkiintoista seurata, minkälainen on sitten kisaisännän toinen ottelu Slovakiaa vastaan. 14. päivä toukokuuta on sitten 6 ottelun päivä. Ja ei ole mitään niin kuin kovin hienoja tai kovin semmoisia klassikkopelejä, että Kanada, Slovenia ja USA, Unkari. Lähinnä näissä jännittää se, että kuinka monta maalia nämä huippumaat pystyy tekemään vastustajan verkkoon, koska kyllähän USA, Unkari ja Kanada, Slovenia, niin ne voi olla semmoisia pelejä, että jopa 10 maalia tai 10-0, 9-0, 10-0 numerot voi olla mahdollisia. Sitten maanantai 15. toukokuuta, niin siellä on sitten päiväsessiossa 2 mielenkiintoista peliä, Saksa-USA ja sitten Slovakia-Kanada. 2 erittäin mielenkiintoista peliä vastakkain. Ja myöskin toi Tsekki-Latvia tuossa Suomi-Ruotsi-ottelun ohessa niin on mielenkiintoinen seurattava. Sitten tiistai 16. toukokuuta, niin tähän on kyllä taas niin semmoisia otteluita, että näissä ei ole oikein minkäänlaista mielenkiintoa. Et kun katsoo tätä listaa, niin ei nää niinku kiinnosta, koska näissä ei pelillisesti ole panosta sitten taas, kun täällä on niin tasoerollisesti niin erilaisia joukkueita. Keskiviikko 17. toukokuuta, niin taas on sitten näillä USA, Itävalta ja Kanada, Kazakstan, niin lähinnä kysymys kuuluu sitten, että kuinka vähämaalisena Kazakstan ja Itävalta pystyy nuo omat ottelunsa pitämään, ettei tule rökätä tappioita.
18. toukokuuta torstai, niin taas on vähän semmosia pelejä, että ei nyt oikein kiinnosta. Ehkä tuo iltasessio, Tanska, Saksa ja Slovakia, Sveitsi, niin ne on kovia. Koska todennäköisesti toi Tanska-Saksa-peli, niin siinä saattaa olla jopa sitten niin kuin tai ton lohkon jatkopaikkojen suhteen niin aika mielenkiintoisia pelejä sitten tarjota ja tärkeitä pelejä, että katsotaan myöhemmin toi, miten tuosta mennään jatkoon, mutta väitän, että Saksa-Tanska, tässä on se kaksikko, joka kamppailee siitä yhdestä jatkopaikasta Suomen lohkon osat. Perjantai 19. toukokuuta, siellä on taas vähän tommosia otteluita, mitkä paperilla ei kiinnosta niin kuin juurikaan. 20. päivä toukokuuta on sitten taas kuuden ottelun päivä. Niin taas on vähän tämmöisiä pelejä, että miten käy. USA-Tanska pelataan jo 12.20. Ja tämä on aika mielenkiintoista katsoa sitä, että miten Yhdysvallat esimerkiksi tämmöiseen näin aikaiseen päiväotteluun, niin miten he pääsee pelaamaan ja miten he lähtee valmistautumaan peliin. Sunnuntai 21. toukokuuta, siellä on mielenkiintoinen peli iltasessiossa Tsekki vastaan Sveitsi. On varmasti tämän päivän yksi mielenkiintoisimpia ja seuratumpia pelejä. Maanantai 22. toukokuuta, niin siellä on taas aika mitään sanomattomia pelejä. Ja sitten toi tiistai 23. toukokuuta. Aika hurja on tämä päätöspäivä. Ruotsi, USA, Kanada, Tsekki ja Sveitsi, Latvia. Täällä on kolme tällaista mielenkiintoista peliä. Niin kuin kolme tämmöistä huippumaata, tai kaksi, neljä huippumaata kohtaa toisensa. Ruotsi, USA, Kanada, Tsekki laitettu tänne kisojen päätöspäivälle. Hurja mielenkiintoinen kattaus tuossa pelissä, ja Sveitsi-Latvia voi olla sitten myöskin vielä semmoinen peli, että siinä panoksia on. 25. toukokuuta pelataan sitten puolivälierät, ja 27. toukokuuta pelataan välierät, ja mitalipeli pelataan sitten toukokuun 28. päivä tämän vuoden MM-kisoissa. Joo. Eli tosiaan toi A-lohko, niin tuntuu ihan omasta mielestäni kyllä selvältä. Jos nyt vähän miettii, että miten uskon, tai hän ei mitään uskon asioita ole, mutta siis, että miten tuossa nyt sitten tulee käymään tuossa A-lohkossa, niin kyllähän tuosta nyt voi sanoa sen, että Suomi menee jatkoon, Yhdysvallat menee jatkoon ja Ruotsi menee jatkoon. Nämä kolme on niin kuin varmoja. Ja sitten se on joko Saksa tai Tanska. Jompikumpi noista kahdesta lähtee sitten neljäntenä joukkueena tuonne puolivälieriin. En usko, että no, Unkari on ihan väärässä sarjassa. Unkarilta tulee olemaan kyyti kylmää noita Suomea, Ruotsia ja Yhdysvaltoja vastaan. Siellä voi olla tosiaan 8-0, 9-0, jopa 10-0 tappio tai numeroita tiedossa noille, kun Unkaria vastaan pääsevät pelaamaan. Ranska on kiusaaja, mutta ei ehkä riitä. Itävalta ja Unkari käy sitten taistelun siitä, että kumpi tippuu sitten B-sarjaan. Mutta tosta niin on helppo sanoa, että Suomi, Ruotsi, Yhdysvallat ja sitten Saksa tai Tanska menee tuosta A-lohkosta jatkoon. Sitten tämä B-lohko, niin tämähän on sitten helppo myöskin sanoa, että Kanada, Tsekki, Slovakia ja Sveitsi. Sanoisin, että tämäkin on aika selkeä tämä B-lohko, tosin tuossa nyt pitää nostaa toi kisaisäntä Latvia, koska Latvia pelaa kotiyleisön edessä, niin totta kai Latvialla on se mahdollisuus sitten, että jos se sen hurmoksen päälle sieltä saa, niin on mahdollisuus, että Latvia sieltä ottaa ja nousee sitten niin kuin
jopa taistelemaan siitä pudotuspelipaikasta, mutta kyllä se kovaa homma on. Muuten tuosta lohkosta, niin Kazakstan, väärässä sarjassa Kazakstanille tulee olemaan kyyti kylmää. Joku Kanada Kazakstan, niin voi olla 10-0, 12-0, 9-0. Sloveniaan pätee ihan samat sanat, että ei ole mitään. Ja kun että Kazakstan-Slovenia keskinäinen ottelu, niin se määrittelee sitten todennäköisesti sen, että kumpi on tuossa lohkossa se lohkojumbo, joka tippuu sitten B-sarjaa. No sitten vielä katsotaan tämä Seemoren MM-kisatiimi. Eli siellä on nyt kokemusta. Siellä on asiantuntijana Sami Kapanen, Olli Jokinen, Karri Kivi, Lasse Kukkonen, Tero Lehterä, Niklas Backström, Janne Pesonen, Richard Grönberg ja Petri Kontiola. Ja sitten pääselostajana toimii edelleen Antero Mertaranta. Ja sitten siellä on lisäksi Jani Jalkio, Teppo Laaksonen, Julius Sorjonen ja Alexis Härje tekemässä noita otteluita. Ja Seemorella tosiaan on oikeudet, eli kaikki 64 ottelua näkyy Seemorella. Ja on sitten muuten viimeinen vuosi Seemorella niin kuin täysien kisaoikeuksien osat. Joo, tollanen on toi Seemoren MM-kisatiimi. Ja on se vaan pakko sanoa, että respektit herra Mertarannalle. Nimittäin Mertaranta vuodesta 1995 on selostanut jääkiekon MM-kisapelejä. Eli 28 vuotta tulee nyt täyteen. Ja 2020 kisat jäi pelaamatta sattuneista syistä, mutta joka kerta Mertaranta on ollut paikan päällä tekemässä noita kisoja. Ja miettikää, 95 kultaa, 2011 kultaa, 2019 kultaa, 2022 kultaa. Eli Mertaranta on selostanut Suomen 4 maailmanmestaruutta. Lienee kyllä jonkin alan ennätys. Ja plus sitten nämä muut mitalit siihen päälle vielä, mitä on tullut, niin kyllä niin kuin Mertaranta on uskomaton, tai niin kuin hänellä toi rekordi on aivan uskomaton tuossa kohtaa, että ymmärrän sen kritiikin jo, että jotkut sanoo, että eikö olisi jo aika Mertarannan siirtyä syrjään. Mutta itselläni on aika monta tämmöistä kaveria, jotka sanoo, että Mertaranta ja jääkiekon MM-kisat, niin se on semmoinen yhdistelmä, että ei siihen koskaan kyllästy. Ja olen samaa mieltä, että kyllähän se Mertaranta osa MM-kisoja on. Ja niin kuin tuossa jo sanoin, niin Seemorella on nyt sitten viimeiset oikeudet, täydet oikeudet jääkiekon MM-kisoihin, nimittäin 2024 vuodesta eteenpäin jääkiekon MM-kisat näkyy sitten Viaplaylla. Eli samassa paketissa, missä on nyt sitten formulat ja MotoGP:t ja muutakin sisältöä. Mutta tässä on semmoinen juttu, että Viaplay näyttää koko paketin, eli kaikki ottelut, niin kuin Seemari on tähän asti näyttänyt. Mutta sitten on semmoinen, että MTV3 ja Viaplaylla on nyt sitten sopimus MM-kisen televisioinnista 24 vuoden kisoihin, eli tarkoittaa sitä, että MTV esittää jatkossa kaikki Leijonien pelit, välierät ja finaalin. Eli 24-28 kisoissa niin on tämmöinen diili. Eli yksinoikeus on Viaplaylla kaikkiin peleihin, siihen 64 pelin pakettiin.
Tai siis niin kun, niin, Viaplaylla on vuosien 24-28 jälkeen MM-kisan esitysoikeudet koko kisoista, joten kaikki ottelut sieltä en, niin kun näiden tämän vuoden kisojen jälkeen. Mutta muuten nämä ottelut näkyy Seemoren ja Maikkarin kanavilla, eli tämä johtuu siitä, että Viaplaylla nyt ei ole noita ilmaiskanavia niin hirvittävästi käytössä, niin ovat tehneet sitten tämmöisen diilin. Ja itse kyllä, tämä nyt on ihan vaan villi veikkaus, mutta itse veikkaan, että tämä on Mertarannan viimeinen vuosi MM-kisaselostajana. Mertarannalla ikä on kuitenkin 67 vuotta ja hän ensi vuonna täyttää 68 vuotta, niin en usko, että hän enää lähtee Viaplaylle. Eiköhän Mertaranta on nyt urakkaansa tehnyt sitten näiden kisojen jälkeen, että hän jää luultavasti sitten tekemään liigaa ja yleisurheilua ja jotain pientä. En usko myöskään siihen, että Mertaranta selostaa ilmaispuolella noita jääkiekon MM-kisapelejä, mitkä sitten näkyy Suomen pelien osalta, että sinnekin varmaan tulee uusia tekijöitä. Viaplaylla on ihan hyvä tiimi varmasti. Enkä usko, että kovin moni tuosta Viaplayn tai tuosta Seemoren tiimistä siirtyy Viaplaylle, vaikka niin on yleensä tapannut käymään, mutta en usko, että tässä tapauksessa niin käy. Mutta tämä vuosi nautitaan vielä täysin rinnoin Seemoren tarjoamasta MM-kisapaketista. Joo. Jos nyt vähän katsotaan sitten tässä näitä haastajia, ja nyt käytän tätä lehteä tässä vähän apuna. Eli Kanada on Suomen ehkä näitä kovimpia haastajia. Keväällä 2021 Kanada voitti kultaa ja viime vuonna jäi niukasti hopealle. Kanadalla ei ole mitään supertähtiloistoa tulossa tänä vuonna. Et Kanada luottaa nuoruuden voimaan ja laadukkaisiin NHL-pelaajiin. Ja Kanada syttyy hitaasti, mutta nostaa tasoa turnauksen edetessä ja Kanada on parhaimmillaan silloin, kun panokset kun nousee. Sitten Ruotsi. Ruotsi on nykyisin Suomen pikkuveli, joka ottaa nykyisin myös mestarista mallia. Ja Juhan Karpenlev, kun oli 3 vuotta Ruotsin päävalmentajana, niin se oli katastrofi. Ja puolustuksessa niin on vahvarakenteisia yleispuolustajia ja hyökkäyksestä löytyy luisteluvoimaa sekä pelaavuutta. Ja Ruotsilla on kasvajien pesun paikka, että kaikki muistaa sen 2019 kisat, kun Ruotsi putosi Suomelle sitten siinä puolivälierävaiheessa. Ja Ruotsi on tosiaan nyt semmoinen, että nyt kyllä voi sanoa, että Ruotsi on, nyt jos ei Ruotsi näissä kisoissa menesty, niin on kyllä sitten aikamoinen tuommoinen niin kuin pettymys. Eli täällä katsotaan nyt vielä, eli Ruotsi on voittanut miesten arvokisamitalia 5 vuoteen, eli Rekruunor on saanut nyt edelliset 4 vuotta, niin todella paljon. Eli 2017 ja 2018 tuli MM-kultaa, mutta sen jälkeen ryhmä romahti. Ja 2021 MM-kisassa Ruotsi ei selvinnyt edes alkulohkostaan jatkoon, eli katastrofi tuli sieltä. Ja ihan käsittämätön on tämä Ruotsinkin tilanne. Mutta sitten noita muita haastajia tuosta vielä poimitaan niin niin otetaan nyt sitten Kari Jalosen valmentama tsekki. Pronssimitali tuli viime vuonna tsekille noissa kisoista. Ja tsekkikiekossa on käynnissä selkeä murrosvaihe ja tsekki kuuluu turnauksen haastajiin, eli tsekki voi olla näitä mitaliehdokkaita. Yhdysvallat. Nuorten arvokisassa Yhdysvallat on vuodesta toiseen mestarisuosikki, mutta aikuisten tasolla niin ei missään tapauksessa ole kovia joukkueita. Että MM-kisen arvostus on maassa korkealla ja 2 viime keväänä Yhdysvallat on pelannut pronssipelissä, mutta viimeinen harppaus suurten joukkoon on jäänyt ottamatta. Räväkkä pelityyli pohjautuu luisteluun ja pelinopeuteen, mutta sitten isossa kaukalossa niin Yhdysvallat on haavoittuva joukkue. Sitten Sveitsi.
Kevään 2018 hopeamitalin jälkeen Sveitsi on jäänyt junnaamaan paikoja, joten kolmet edelliset kisat on päättynyt karvaaseen puolivälierätappioon. Ja tota, Sveitsi on vuodesta toiseen turnauksen energisimpiä ja työtelijämpiä joukkueita. Ja Sveitsi on jämähtänyt altavastajan asemaan, että Sveitsi on turnauksen huippumaihin verrattuna turhan tasapaksu ja liian samasta puusta veistetty työläisporukka. Mutta tänä vuonna Sveitsi voi yllättää, tulen siihen kohta. Ja sitten Slovakia. Slovakia jääkiekko on varovaisessa nosteessa, että viime kesän NHL varaustilaisuudessa niin otettiin tai huudettiin Slovakia pelaajia sieltä 1 ja 2. Ja kolmesta ykköskerroksen varauksesta on pitkä matka kansainvälisen tason menestyjäksi. Pekin Olympia bronssi oli itse tunnan kannalta merkittävä saavutus, mutta MM-kisassa Slovakia on yhä kiusaajan roolissa. Uuttera joukkue puolustaa sitkeästi ja odottaa iskon paikkoja kärsivällisesti ja Piskuisen kiekkomaan mitalit on putki MM-kisoissa venymässä 11 vuoden mittaiseksi. Eli siinä on nyt vähän tota listaa tuosta, miten toi menee toi peli. Ja sitten samaa lehtiä käytän nyt myöskin, kun täällä on vähän sitten analysoitu tätä Suomen tapaa pelata. Niin Leijonalla on aktiivinen viisikkopeli, sitten ylivoimat oli Suomella viime vuonna kovia ja sitten yksi vastaan yksi tilanteiden haastamiset ja maalivahtipeli on Suomella aina ollut vahvaa. Ja tota, myöskin sitten niin tosiaan sit se, että tiukassa paikassa niin myöskin puolustetaan todella aktiivisesti, niin on Suomen vahvuus. No, sitten pitäisi heitellä niitä veikkauksia peliin, että miten tuossa kisoissa nyt sitten käy. Tuossa tosiaan kävin läpi, tota, että miten noita haastajia nyt, että miten noista lohkoista uskon, että tullaan menemään jatkoon. Kyllähän se on nostettava Suomi sinne ykkössuosikiksi. Suomi on näissäkin kisoissa jälleen kerran se, jota muut sitten jahtaa. Siitä on niin kuin siitä jo kahta kysymystä tuosta Suomen ennakkosuosikin asemasta. Leijonien ylirunka muodostuu tutuista menestyksen viime vuosina taanneista Euroopassa pelaavista tähtipelaajista ja sitten tulee näitä NHL-pelaajia. Ja Leijonit on turnauksen suursuosikki, että ennakkosuosikin paineet on helpompi kantaa, kun Jukka Jalosen johdalla pelitapa on kunnossa. Leijonien konservatiivinen tyyli menestyy on kristallin kirkas. Leijonat pelaa viisikkona todella tiiviisti, pyrkii hallitsemaan keskustaa ja vaihtaa tilanteen mukaan rytmiä. Ja sitten valmennus on monta vuotta puhunut siitä, että keskikastalta pyritään hyökkäysalueella ja peliä rakennetaan siitä. Mutta se on vaikeaa, koska joukkueet puolustaa muutenkin hyvin. Ja ihannetilannehan on se, että Leijonat pyrkii pelaamaan niin, että puolustaja syöttää keskikasta tarvalle pelaajalle, joka jatkaa kiekon laite ja siitä hyökkäys etenee kiihtyvästi vastustajan alueelle. Sitten toinen merkittävä kilpailuetu Leijonissa on 5 vastaan 5 pelissä alueen käytössä. 3, 4 ja 5 pelaajan täytet molempiin suuntiin toimivat tehtaan takuulla. Erikoistilanne pelaaminen kantoi viime vuoden kisoissa Suomeen, että Leijonat oli turnauksen paras alivoimajoukkue ja toiseksi paras ylivoimajoukkue. Ja siinä niitä Suomen vahvuuksia nyt sitten on. Mutta tota, sanotaan, että muuten on aika tuo nimilista, niin ei välttämättä ole niin kova. Tuossa kun katselin, niin Kanada ei ehkä ole saamassa niin nimekästä joukkuetta. Kanada kuitenkin nyt pari viime vuotta pelannut MM-finaalissa Suomen kanssa. Kyllä nyt tänä vuonna uskon, että Ruotsi tekee ryhtiliikkeen ja Ruotsi ei toista vuotta peräkkäin nyt jää sillä tavalla, että niin kuin jää ulos mitalipeleistä. Et nyt niin kuin Ruotsin on tehtävä se ryhtiliike. Et sanotaan, että siellä niin kun Suomi, Ruotsi
on mitalipelejä, tai tuolla on sitten tuolla mitalipeleissä, ja nyt nostan kyllä sen Sveitsin sinne. Sveitsi, tuossa kun katsoi tota Eurohokituuria, niin Sveitsillä oli siellä kova joukkue, ja jos Sveitsi saa vielä kovat tota vahvistukset sinne tuohon joukkueeseensa, niin Sveitsi voi olla jopa semmoinen joukkue, että Sveitsi pelaa sitten jopa mitaleista. Näin uskaltaisin jopa niin kuin väittää, että Sveitsi voisi olla jopa tommonen mitalikandidaatti. Ja Sveitsi tosiaan, niin edellisissä MM-kisoissa 2022, niin Sveitsi oli viides. Jos Sveitsi saa sitten NHL-tähtensä mukaan kisoihin, niin tulee siitä olemaan turnauksessa todella kova joukkue. Ja tänä vuonna Seemoreltahan tuli Sveitsin liigaa. Kattelin Sveitsin liigan alusta loppuun saakka kaikki pelit tuosta Sveitsin liigasta. On muuten viihdyttävä liiga, mutta se on Euroopan kovatasoisin kiekkosarja tällä hetkellä minun mielestä. Ja kyllä, Sveitsi menee mitalipeleihin. Eli Suomi, Ruotsi, Sveitsi ja sitten sinne pitäisi vielä se neljäs joukkue laittaa. Kyllä laitan sinne Kari Jalosen Tsekin. Ja sitten nostan sinne Kanadan. Eli Suomi, Ruotsi, Sveitsi, Tsekki, Kanada. Siinä on minun mielestä viisi semmoista joukkuetta, jotka voivat olla kaikki mitalipeleissä. Ja tämä nyt on tietysti aina vaikeaa tämä veikkaaminen. Suomi tulee kotiin kisoista kultamitalin kanssa. Se on nyt niin kuin, siitähän me nyt lähdetään. Se ei ole, se sanoisin, että se on jopa realismia, että Suomi taas sen kultamitalin ottaa sieltä. Toki kaikki on mahdollista, mutta näin toivotaan. Suomi ottaa kullan. Ja sanon kyllä nyt niin, että Suomen kanssa finaalissa pelaa Tsekki. Saadaan suomalaisvalmentajat taistelemaan MM-mitalista. Tai MM-kullasta. Sveitsi ottaa pronssia ja sitten Ruotsi tekee tasonnoston, mutta ei riitä. Ruotsi jää neljänneksi, mutta Ruotsi kuitenkin pelaa itsensä mitalipeleihin. Eli Suomi Tsekki finaalissa ja Sveitsi Ruotsi on sitten toi pronssimitali pari. Näin veikkaan. Nyt veikkaan vähän yllätystä. Annetaan nyt Sveitsille mahdollisuus mennä tonne mitalipeleihin. Sveitsi on kaksi kertaa ollut MM-finaalissa. Vuonna 2012 ja sitten, anteeksi, 2013 ja 2018 Sveitsi on ottanut hopeaa. Ja Sveitsi palaa nyt mitalikantaan. Sen verran kovia pelaajia siellä Sveitsillä on, että Sveitsi kyllä ottaa mitalin. Että Kanada tänä vuonna nyt, niin se joukkue, minkä on nähnyt nimilistaltaan, niin ei minua vakuuta. Ei minua vakuuta millään tavalla, että se on kova ja haasteellinen tilanne, mutta katsotaan. Mutta niin kuin sanottu, niin veikkaaminen on vaikeeta. Veikkaaminen on tosi vaikeeta, mutta on se niin kuin mahdollista, että on se mahdollista toki, että nyt tässä siis nämä joukkueet, niin tai että tämä menee nytkin pieleen, mutta katsotaan miten käy. Ruotsilla tosiaan on nyt paineet. Ruotsi viime vuonna 6., 2021 9. ja 2019 5. Ja
Ruotsilla on nyt tiukka paikka tosiaan, että miten tota käy. Mutta niin kun, mutta tämä on nyt minun veikkaukseni ja Suomi-Tsekki finaalissa ja sitten Sveitsi-Ruotsi pelaa pranssiottelussa. Näin minä uskon ja kyllähän toi Kari Jalosen niin valmentama tsekki, niin se on kyllä todella todella mielenkiintoinen nähdä, että mihin tsekki sitten yltää. No, mutta MM-kisat alkaa tosiaan 12. päivä toukokuuta. Kaikki kisat näkyvät C-morelta. Itse niitä seuraan tiiviisti. Ja tosiaan siellä on tosiaan sitten selostustiimissä on kokemusta ja on sitten nuoruutta ja näin päin pois. Tosi kovat kisat taas on käynnissä ja on kyllä niin kuin tosi mielenkiintoista seurata, että mitä tapahtuu sitten näissä tämän päivän tai näissä tämän vuoden kilpailuissa. Sitten kun kisat päättyy toukokuun 28. päivä tai sitten siinä sen jälkeisellä viikolla, niin palataan asiaan, tehdään yhteenvetoa kisoista, pannaan kisat nippuun alkulohkopelien osalta, pudotuspelien osalta, mitalipelien osalta, pistepörssin osalta, mitä jää käteen kisoista. Jotenkin on semmoinen kutina, että näissä MM-kisoissa joku yllätys nähdään. Että onko se yllätys sitten se, että sieltä joku huippujoukkue tai niin kuin tämmöinen kova maa tipahtaa ulos, mikä on täysin mahdollista. Onko se sitten mahdollista, tai onko se sitten että joku tämmöinen pienempi maa, lilliputtimaa, pystyy menemään jatkoon, niin en tiedä. Mielenkiintoista nähdä. Se nähdään MM-kisoissa. Tampere ja Riika on pelipaikkoina tänä vuonna ja ei mitään. Tässä on tämmöinen erittäin kattava paketti jääkiekon MM-kisa ennakkoa. Te olette tätä odottanut. Tiedän, joka vuosi te tätä kysytte ja odotatte, niin olkoon se nyt tässä ja pannaan keskustelua tuohon alle. Voitte kommenttikenttään laittaa sitten omia veikkauksia siitä, miten uskotte Suomen kisoissa menestyvän. Ja saataisiko me jopa tämmönen, että voitte jopa veikata omat mitalistinne tuohon kommenttikenttään. Niin katsotaan. Pannaan veikkaus. Pannaan pientä veikkausta pystyyn, että mitalikolmikko näistä kisoista, että ketä veikkaatte sinne. Ja katsotaan, että osuuko kukaan sitten oikeeseen. Niin näitä katellaan sitten tossa, kun MM-kisat on saatu päätökseen. Ei muuta kuin jännittäviä MM-kisoja kaikille ja kiitos kun katselit.